tuossa on pieni punainen mökki pienessä saaressa. Vähän lähellä tietä, mutta vasemmalla. No. Täällä on sitten varakkaillakin niin aika isoja palstoja täällä. Ja niin kuin näette, tämmöisiä venevajoja ja niin poispäin. Saa nähdä, koska minulla on varaa rakentaa venevä ja pitäisi hankkia se vene ensin. Rantausuppia hankkia. Joo, sellainenkin. Mikä tuo punainen talo oli vasemmalla? Niin se iso siellä. Ah, joka oli siellä alussa siis. Joo. Mä en tarkkaan tiedä mikä se on. On kyllä kuullut sen, mutta en uskalla sanoa, ettei mene pieleen. Sanoit jonkun kesämökki, niin sitten et sano väärin. Ei, ei, ei se ole kesämökkikään. Että se on joku, jonkun yhdistyksen. Se on. Siinä on tehty metkasti se tie, että muistaakseni sen pystyy nostosillalla niinku erottaa, niinku, ettei sinne noin vain sitten mennä. Tällä mennään säärätä toisaan, tämmöisiä pieniä luotoja. Kyllä, tässä on varmaan kymmenkunta on peräkkäin. Tämä on todella kivan näköistä seutua. Kaupungin bussi käy kääntämässä täällä merelle. Pari kertaa päivässä. Tässä on niin matalaa, että tässä on pystytty tämä pengerys tekemään ihan kohtuullisen kustannuksen. Tuleeko tänne sinilevää kesällä? Kyllä täällä on levääkin, että siis kysyt marjastamassa tätä Andersia täällä niin helikopterilla. No joo, tämä Anders, joka omistaa sitten sen ison kesämökkinsä. Se oli aluksi se kesämökki noin 104. Ja sitten kun hän innostui kerään taidetta, niin se pitää saada seinäpintaa enemmän sitten. Ja se on se, ja tässä parinkymmenen vuoden aikana se on nyt laajentunut reiluun 804. Vajaa 1004 siis tänne. Kalliita taideteoksia. Nekin rahat vois mennä, vois itse ajatella, että mennä tuossa oikealla toi sininen talo tuolla. Ja miksei nää muutkin talot tässä. Nurmiko toi höylätty hyvin. Tästä niinku näkee jo avomerta. Muutamia luotoja tuossa vielä. Se on Ahvenanmeri, niinku alkaa tuosta. Ja sitten kun muutama 10 kilometriä, 50 kilometriä mennään länteen, niin tullaan sitten Kapellskärin satamaan Ruotsin puolella. Ja siitä saaristoa ja kierrellen sitten isot laivat menee ihan Tukholmaan asti. Ja hän ajaa sitä Kapellskäristä kilometrin päässä sitä Kapellskärin satamasta ja jatkavat Tukholmaan. Ne käy EU:n ulkopuolella. Ja se on ehtona, että EU:n ulkopuolella, että siellä laivoilla voidaan harrastaa niin sanottua tax-free myyntiä. Eli verotonta myyntiä. Voi olla, että väkijuomat on halvempia laivalla varmaan onkin, kun ihmiset niitä sieltä kantaa selkävääränä. Itse en ole ostanut koskaan pulloakaan, koska ne on niitä miehiä. Mutta joka tapauksessa ne muuta ole, että kauppa käy silti ja laivaehtiöt pistää ne sitten omaan taskuunsa sitten senkin osuuden. 22% antaa arvonlisäveroja. Näissä tuotteissa, mitä isoilloin, siis kun Ahvenanmaa liitettiin Suomeen Kansainliiton päätöksellä, niin 1920-luvun alussa, siis yli 90% väestöstä oli ehdottomasti sitä mieltä, että liitytään Ruotsiin. Pelkäsivät kaikenlaista. Ja sitten Ahvenanmaalle myönnettiin eri se on tilanne keikahtanut just toisinpäin, mitä se oli 20-luvulla. Joku nuori poika kirjoitti lehteen Suomen-Ruotsi pelasi jääkin kaikenlaista. Niin
täällä joku hassu kyllä kannattaa sitten ruotsiakin, mutta kyllä sanotaan, että se 95% kannattaa